Sä jätät mut ja mä vaan hiihdän. Moikka! Mä oon Annika. Anni. Me ollaan nyt lähes mökille tonne Ähtäriin. Ja lähetty jo. Niin, no lähettiin. Me ollaan Hämeenlinnan kohdalla. Ja aloiteltiin kuvaa semmonen Expectation vastaan reality-video, missä kuvataan niinku, mikä on odotukset niinku mökkimatkaa ja mikä on sit se niinku todellisuus paljastuu, et millainen se mökkimatka oikeasti on. Niinpä. Et semmoista. Tervetuloa! Ei oo mitään mikä ois näin nättii. Väsyttää. Nyt jo! Ollaanhan me matkasittu jo vaikka... Tässä on vielä 3 tuntia, hei. Me ollaan menty vasta 2 tuntia. Ei tää. Kiva! Siis tää menee aina tällä, että yksi vaan nukahtaa tohon kotaan aivan jonnekin. Mitä teet siellä? Nyt ollaan Kalja-ostoksilla. Kaljaa S-Marketista. Menoks. Samalla vaan kääntyy. Yksi siideri. Ei muuta. Ei. Sanni, onks tässä paljon kaljaa? Noniin. Siitä. Otetaan. Nyt kuule metsälenkillä. Täällä metsässä. Mä elämästä laulan. Olen suomalainen. Kuule Salminen hei! Mun viesti sulle on, että älä hässää kuule niin paljon aina, Salminen. Mä teille kutosnäyttelijäksi sanoin, että täällä on vaan Jag känner bort. Hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna det så hårt. Och röjer upp i våran kanal. Jag vill Niin onks noloa röyhtäällä? Ei.